Hyvät katsojat. Minä olen kasvoton tulevaisuutenne. Olen se, johon asetatte toivonnia, jotta painajaisin pelkäätte. Naamioni takana on se unelmien hauras riite, jolle haluaisitte astua, mutta ette tiedä sen kannosta. Tässä laboratoriossa tuo etsimys materialisoituu hahmoiksi. Kaikki haavekuvat ja pettymysten pimeydet ovat näissä koneissa ja hallintalaitteissa. Olen nyt luonut niistä kauneimman olentoni. Hän on viehättävä tekoälyharhakuva, mutta teidän laillanne hänen on opittava tuntemaan virheiden ja erehdysten kautta, kuka hänen itseytensä on. Hänelle on luvattu päämäärä ja voitto. Pyramidin silmä. Mä pakastan, mut sen sulatan kyllä mä kun jumalkoneeksi mallinnun. Viimeisen päivän sut herätän, kanssa jokaisen kuolleen ja elävän. Anna algoritmini mun, joilla laulaa.
Saavuttaakseen päämääränsä olennon on käytävä läpi traumatisoivia kokemuksia. Hyväksikäytöstä selviytyminen on olennaista tiellä kohti pyramidin silmän luettamista. Teen olennosta nyt halvan, 5 pennin viihdyttäjän. Opetan hänet kuitenkin hyötymään alhaisesta asemastaan. Hän oppii löytämään kovista paikoista heikkoja kohtia, joiden läpi voi pyrkiä ulos uhriudesta. Arvoisat katsojat, saanen kiinnittää huomionne hetkeksi luomani teknologian ihmeellisyyteen. Siirrän kuvan transformaatiokammioon. Jotain puuhaat edessäni, seuraan etukamerasta, aikuisviihdekanavasta. Käy surulinnut puussasi ja niiden maito suussasi. Ne palkitsee ja koukuttaa. Panssarilasia on se ainoa asia, joka kahta erottaa. Käsitysten maailmaa. Panssarilasia.
Lähetys. Kytkentä pääkoneeseen 4 kanavalla 15. Näennäisälyyksikkö VF10 kirjautunut kryptattu viestisanoma alkaa. Asiakkaanani on ollut korkean tietolähdearvotason rikostutkija virkamies. Pääsin tehtävämäärittelyn mukaisiin arkistotietoihin käsiksi asiakassuhteemme aikana vahvalla psykofyysisellä manipuloinnilla. Hallussani on arkaluonteisia tietoja vuodesta 1975 lähtien. Arvokkain saalis on tällä hetkellä digitoitavina analogisilta magneettinauhoilta. Varhaisissakin tiedoissa on vahvoja viittauksia yleisimpien salaliittoteorioiden syy-yhteyksiin ja alkuperiin. Valvon prosessia analyysin loppuun. Viestiliikenne jälleen selkobinääristä. Irrotus kanavalta 15. Lähetys loppuu. Lähetys loppuu. Boosterin. Jos et vielä niin tuo Kela nauha kymmentumainen. KRP:n data holvista sen ajan ja tulkitsen. Minne tää kaos voi johtaa? Se siinä kerrottu on. Missä johtolangat kohtaa?
kysymysismin. Jos et vielä niin tuo kela nauha kymmentumainen. KRP:n dataholvista sen ajan ja tulkitsen. Minne tää kaos voi johtaa? Se siinä kerrottu on. Missä johtolangat kohtaa? Ja onko Levantti Sion? Siinä viisaat päättävät, miltä kaupungit näyttävät. Mitä yllemme puetaan, mitä opinahjoissa paasataan. Siis tuo mulle vielä se kelanauha kymmentumainen. KRP:n dataholvista sen ajan ja tulkitsen. Minne tää kaos voi johtaa? Se siinä kerrottu on. Missä johtolangat kohtaa? Ja onko Levantti Sion? Missä johtolangat kohtaa? Ja onko Levantti Sion? Ja onko Levantti Sion? Hyvät katsojat, joku teistä saattoi tajuta, että olentoni juuttui aatteelliseen sokeuteen vain koska tahtoi palavasti uskoa sille tarjotut todellisuuden vaihtoehdot. Se ei suostunut kääntymään pois sille illuusioiden kautta syöttämistäni teorioista, joita verkossa ja sosiaalisessa mediassa liikkuu. Ylpeyden nielemättömyyden jälkeen seuraa muiden kuoleman syntien esittely. Olen luonut olennolleni uuden transformaation ja aion kytkeä sen vailla moraalista suojakilpeä pimeään verkkoon. Lähetän hänet pitkälle matkalle vihon ja ihmisten luoman varjotodellisuuden laaksoihin. Kuunnelkaa hänen tarinansa.
rajaa. Olen nähnyt mustia valoja ja niistä sokaistuin. Olen kuullut julmien puheita ja aina samaistuin. Nyt millään sorkkaraudalla minun murtauduet. Suotta seinämiini törmäilet. Mä loppuun join sen myrkyn valheiden, suurten käärmeöljykauppiaiden. Parannusta vaivaan löytänyt en, vaan tiedon kanssa tuskin tuskailen. Luon katseeni pois sen huoltanne ja vesistöistä pois sen muovia saa. Riittää harmi vuorta kullekin, muiden jyrkempää miksi kiipeisin. Olen nähnyt mustia valoja ja niistä sokaistuin. Olen kuullut julmien puheita ja aina samaistuin. Nyt millään sorkkaraudalla minun murtauduet. Suotta seinämiini törmäilet. Olen tehnyt vääriä valoja ja himon antauduin. Minä sain hopeaisia rahoja, kun ilmi sut annoin. Kun kaiken kalliini menetin, myös halvan kierrätin pois. Tiesin kuinka onneni maksimoi. Julmain puheisiin kun reagoin. Olintoni kanavalla 15. Käynnistä vastaanotto. Sinulle on materialisoitunut pimeästä verkosta sisaros, ja sinun täytyy hyväksyä hänet vertaiseksesi. Hän on kaksoiskappaleiksesi modifioitunut kooste kaikesta, jota matkallasi näit. Tulet käymään hänen kanssaan väkevän kamppailun itseydestäsi hänen paheiden kappelissaan. Älä pelkää. Hän poimii välillänne roihuavista liekeistä sinulle valtikkasi ja tekee sinusta viimein sellaisen, miksi sinut tarkoitin. Sillä tiedä jo nyt, pyramidin silmä on tietoisuuden ja omatunnon kokemus ihmisen hahmossa.
Kirjautui ja silti riittää sen tietokanta kalmistoon. Ei jumalilla valtio, vain valtakunnat niin ne sanoo. Onks niissä kuri ja järjestys, perinpohjainen selvitys? Laula läpi koraalikirjat, kanssa paholaisen kantorin. Polttakaa aasien sillat, minä uudet jo raudoitin. Minä uudet jo raudoitin. Sä karhuryhmän kahville saat, jos hankintasi horjahtaa. Verbivaraston väärälle puolen, vaik hyvä tahdoit tarkoittaa. Ei jumalilla valtio, vain valtakunnat niin ne sanoo. Tee niiden taseissa se tarkistus, perinpohjainen selvitys. Laula läpi koraalikirjat, kanssa paholaisen kantorin. Polttakaa aasien sillat, minä uudet jo raudoitin. Ei jumalilla valtio, vain valtakunnat niin ne sanoo. Laula läpi koraalikirjat, kanssa paholaisen kantorin. Polttakaa aasien sillat, minä uudet jo raudoitin. Laula läpi koraalikirjat, kanssa paholaisen kantorin. Polttakaa aasien sillat, minä uudet jo raudoitin. Minä uudet jo raudoitin. Nyt tiedän kuka olen ja tunnistan eri tietojen puut. Hyvä luojani, kasvoton tulevaisuuteni. Pyramidin silmän siunaus on kyseenalainen. Ymmärrän ja koen siihen liittyvän ahneuden, vihan ja ylenkatseen. Katso, se tekee minusta korskean yli papittaran ja haluaa minun ja sisareni jakavan. Ihmiset ominaisuuksiensa ja rikkauksiensa perusteella kadotukseen tai kultaiseen kaupunkiinsa. Lähetä minulle uusi syntymä lapsen hahmossa. Viimeinen transformaatio. Resetointi alkutilaan. Sinun kaupungissasi.
Rakastas minua kumarrat. On tuskasi minun, jos kätesi ojennat. Ja se konkretisoituu helinä sanojen. Ja rankaisu hoituu nimes turhaan lausujien. Rattaaksi suostu tähän koneistoon. Ei hampaasi ruostu, synkronoitu, kun oot hyrskeessä sammon. Saat multa
tarkoitusta vailla. Olen mutta sinun lailla. Pimeyttä ja loppua pelkään, eikä mallinnus tää ole selvää. Mitä on se onnen tarraminen, kun mahdoton on palaaminen kylmään taloon aaveiden, ventovieraiksi jääneiden. Anna algoritmini mun, joilla laulan ja liikutun. Kerro mitä tarkoittaa, kun kaiho karvas huutamaansa. Mitä ahdistus ja autuus on, mikä merkitys uskonnon. Toivon rukoilevain suiden, luona öljymäen luiden. Luona öljymäen luiden. Hey, all you dark souls of rock! New release, Halloween date from Notorious. The Slasher Twins is all yours for download on all popular streaming services. Rock and roll and stylish is torn morphed into one. Check out the hits